niin kuvataanpa vaihteeksi tälläkin kanavalle videota. Eli mulla olisi tässä tämmönen kaiutin, minne on, mistä otin tuon diskantin pois ja laitoin tommosen Pringles-purkkiviritelmän tilalle refleksiputkeksi. Joo. Ja tässä siis 8 tuuman basso. Tuo heillä saa sellaista Varvedale merkkinen kaiutin. Vähän on vaikea sanoa jostain syystä, mutta tämmönen vanha Romulla valtaiskus aikanaan löysin. Olisi tarkoitus vähän testata tässä taajuuksia. 35 Hz on testannut ja se kyllä soi tässä ihan hyvin. Mutta ei tuo basso kyllä mikään kovin kummonen ole sillä bassan soittoa varten. Että pitäisi olla joku parempi basso, että saa enemmän bassoa tästä ulos, niin joo, kyllä se aika pitkä putki tossa nyt on. 2 kokonaista Pringles-putkea päällekkäin, mistä vaan pohjat leikattu irti, niin siinä on 35 Hz on soittanut. Laitetaan se soimaan. Noin. Tosta. Sieltä täysille säädetään tästä. Kympillä vaikka aluksi, niin kyllä sieltä bassoa kuuluu. Tuota varmaan jostain missä ei tuota välistä saadaan pihistä. Se ei oo mikään kovin tiivis. Joo, sitten kuuluu vähän pihinää. Kun se laitetaan 12, niin kyllä sieltä kuuluu semmonen. Joo, en tiedä miten kovalle kehtaa laittaa kerrostalossa kun on tällä hetkellä, niin ei välttämättä ihan täysille kehtaa laittaa. Tai muutenkaan kovin kovalle. Muutetaan vähän taito 34 Hz. Sitten huomaan kyllä, että ei se ole enää ihan niin kovaa. 35 takaisin. 34. 35. 34. Joo, kyllä siinä pieni ero on. 33 sitten. Siinä on jo selvä ero. Tehdäänpä muuta liikertaatestia. Ainakin mennään sotimaan ihan matalia taajuuksia 15 Hz. Otetaan miten liikkuu. Siellä on ruskaa päällä. Mutta kyllä se liikkuu vähän. Sille ei mitenkään älyttömästi, mutta vähän kuitenkin liikkuu. Tää sitten on 40 näköjään. Kuuluu ihan selvästi kun pihisee jostain. Ei se ole ihan niin kova kuin 35. Joo. No kato, laitetaan tuohon 11. Mennään sängylle. Joo, kyllä se soi ihan ok, mutta tekis mieli joku ihan suppari laittaa tohon kotaloon. Joku 8 tuumainen. Joku ei mikään kovin hyvä, ei tarvi olla mikään kovin hyvä, mutta parempi kuin tuo kuitenkin. Joku Ground Zero Iridiumi vaikka esimerkiksi. Ehkä. No katsotaan nyt. Kannattaa varmaan ensin katsoa, että mitä mulla tuolla kotona on. Niin, joo. Semmonen. Eiköhän tämä voi olla tämmöistä taajuuksien testailua 34 ja 35 Hz. 15 Hz vähän liikertatestiä ja semmoista. Näytetäänpä vaikka tuossa tuo diskantti. Tässä on tämä. Se on tämmöisessä muovikotelossa tämä tommonen
Vähän näkyy sieltä läpi. Että mitä siellä oikein näkyykään. Niin sitten jakosuuninkin on tossa. Sen näköinen on jakosuunin tässä. Pari kelloa ja jotain konkkia. Tässä on tommosta tuossa takana. Että tämmönen pieni video tähän väliin. Pitkästä aikaa tälläkin kanavalle tulee jotain sisältöä. Että voitaisikö tämmönen. Tää on löysi samalta arvomulavalta kuin tuon, mutta vasta kun olin ottanut sen sieltä pois, niin huomasin vasta tämmösiä, että tätä ei pysty käyttämään. Mutta no, se nyt on siinä. Jos olisin tiennyt sen, jos olisin tajunnut sen, niin olisin jättänyt sinne, mutta no, semmoista se välillä on, mutta viimeinen soitto tähän videon loppuun. 35 Hz. Itse asiassa 36. Laitetaan 36. 35, joo. 35 Hz ja soittaa ihan hyvin kyllä tämmöiseksi. Pitää laittaa tuo putki jotenkin paremmin kiinni tohon. Ja sitten katsotaan missä vaiheessa saa, jos jossain vaiheessa saan paremman basson tähän. Tai sitten katon kyllä mulla siellä ainakin jotain on. Jotain on kotonakin ihan varmasti. Niin, muuten yhdet BLGn bassot on siellä. Jotkut semmoset 8 tuuman bassot. Pari kappaletta löytyy kotoa, mutta no siellä jotain kotiteatterisuppareitakin. Semmosia niin. No, katsotaan nyt. Tästä tulee aika pitkä video, mutta joo, moikka.